Juho on täällä oikeastaan sitä varten, että mä voi olla mun omaa kuvitelmaa, mutta mulla oli ainakin jotenkin vähän semmoinen ajatus, että tässä en ole ollut itse siinä eriarvotyöryhmässä oikein mukana, mutta sitä vähän kauempaa seurannut ja tuntui jotenkin olevan niin, että tämä ikään kuin olisi sieltä noussut myös, tai jotenkin ollut ehkä sielläkin juontanut tämä toimi sinnekin tai sieltä käsin. En tiedä miten on, mutta ehkä me kuullaan siitä. Ole hyvä. Joo, siis toimihanke, jota Liisa hienosti johtaa, niin periytyy viime vuoden riihestä huhtikuulta, ja tilanne oli se, että siellä oltiin päästy yhteisymmärrykseen eri asioista, ja minulla oli ystävällisesti sanottu, että on aika poistua, ja mä pääsin junalla. Hyvin pitäisi olla, mutta siis se ei, sitä isommalle ei saa. No, se on käännetty nyt täysille jo. Joo, sekin on käännetty täysille, että se. Joko kuuluuko? Joo. Pääsin osaksi sanoa, miten tätä, jos tätä vähän löysäisit. Toimiko se paremmin se toinen? Mä luulen, että onko se liian kiire, että tavallaan toi. Tää toimii. Tää, jos mä vaihdan vaan kone. Pystyykö sitä niin löysään täältä? Tämä on nyt sitten. Siis oikealle, eli näin. Joo, oikealle. Oikealle pitää. Jokohan nyt kuuluu paremmin? Okei. Okay. Niin, silloin pääsin Hämeenlinnaan asti, kun eräs ministeri soitti ja sanoi, että nyt on päätetty perustaa sosiaaliturvan kokonaisuudistus ja voisitko tehdä pohjat niin, että ne olisivat meidän käytössämme aikaan X. Sitten minä tein ne pohjat ja siihen tuli sitten joitain muutoksia ja sen jälkeen tämmöinen ryhmä tehtiin ja Liisa hyvin kuvasi, mikä sen ryhmän tavoite on. Mutta mä puhun tänään ihan lyhyesti. Kävi ilmi, että mulla on 20 minuuttia. Minä luulin, että minulla on tunti, mutta 20 minuuttia. Ensin vähän, mitä eriarvoisuusryhmän taustalla oli ja miten se eteni. Ja sen jälkeen niin hiukan näitä ajankohtaisia muita kysymyksiä ja vähän eriarvoisuuteen liittyviä kysymyksiä laajemminkin. Se, mitä minä nyt puhun tässä, ei liity suoraan tähän toimihankkeeseen, ja Liisa ja minä ei olla näitä koordinoitu, joten kaikki näkemykset ovat yksinomaan minun vastuulleni, eivätkä välttämättä heijastele valtioneuvoston näkemyksiä. Mutta niinhän se ensimmäinen lähtökohta on, että vaikka kaikesta tästä kurjuudesta ja kielteisyydestä, mitä on suomalaisessa yhteiskunnassa viime vuosina ollut, ja pelkoja leikkauksista, niin vertailevasti meillähän on koko ajan mennyt varsin hyvin. Ja Suomi on edelleen yksi maailman oikeudenmukaisimmista yhteiskunnista, millä tahansa mittarin laskettuna. Me emme ole koskaan olleet Kreikan tiellä. Kreikka on täällä listan pohjalla tässä oikeudenmukaisuusmittarissa. Suomi on edelleen tuolla kärjessä. Mutta ja sitten toinen tällainen yleinen hyvä asia on se, että se järjestelmä, mikä Suomessa on ollut sosiaaliturva laajasti määriteltynä, niin se on koko ajan nauttinut väestön suuren enemmistön tukea. Tuossa on punaisella merkattu niin sanottu balanssimitta, katsottu järjestelmän kannattajat ja niistä on vähennetty järjestelmän vastustajat ja yhä uudestaan me saamme hyvin selkeän tuloksen. Järjestelmää kannatetaan laajasti. Ja sitten kun katsotaan niin sanotut intensiiviset preferenssit, eli ne ryhmät, joille asia on jollakin tavalla äänestyspäätöksen takana oleva tekijä, eli siitä on niin sanotusti vahva mielipide, niissäkin me havaitsemme, että kaikissa väestöryhmissä ja väestössä yleensä, niin kannattajat ovat enemmistönä suhteessa niihin, jotka järjestelmään suhtautuvat kielteisesti. Ainoastaan yhdessä puolueessa ja yhtenä vuotena on tilanne ollut toisin, mutta pääsääntöisesti kaikki suomalaiset väestöryhmät periaatteellisella tasolla kannattavat tätä järjestelmää. Mutta se ongelma tässä on se, että suomalaiset tämän ison kuvan alla ovat hyvinkin erimielisiä tämän järjestelmän tilasta. Ja esimerkiksi tässä on, kun on toi Katainen meni sanomaan, että me kaikki suomalaiset olemme samassa veneessä, niin pakkohan meidän oli kysyä ja tsekata, että onko asia näin. Ja se ei ole näin. Suomalaiset eivät koe olevansa samassa veneessä. Ja sitten kun me katsomme tätä vähän tarkemmin, esimerkiksi puolueittain, niin me havaitsemme, että teistä katsotaan vasemmalla, mutta poliittisesta kentästä oikealla, nämä näkemykset, että me olemme samassa veneessä, korostuvat tuolla politiikan oikeassa reunassa ja politiikan vasemmalla puolella ollaan täsmälleen päinvastaista mieltä.
Ja sitten jos me katsomme tätä sosioekonomisesti, niin mitä keskiluokkaisempi väki on, sitä enemmän olemme samassa veneessä ja sitä vähemmän, mitä alempana yhteiskunnassa ollaan. Samaten me havaitsemme, että puolueiden välillä on suuria eroja, mitä tulee näkemyksen siitä, että onko yhteiskunta riittävän tasa-arvoinen tai eriarvoinen. Tässä on rakennettu yhden sortin summanmuuttuja, mutta havaitaan, että lukuun ottamatta poliittisen kentän oikeaa laitaa ajatellaan, että suomalainen yhteiskunta on eriarvoinen. Toisaalta sitten se iso kysymys, joka itse asiassa ohjaa paljon suomalaista poliittista keskustelua näihin päivinä, on se, mikä on hyvinvointivaltion ja kansalaisten suhde. Silloin kun minut kasvatettiin tähän bisnekseen, niin keskeinen oletus oli koko ajan, että hyvinvointivaltio tuottaa hyvinvointia ja terveyttä. Mutta tämä näkemys ei ole ollut pitkään haastamaton. Ja itse asiassa jo 90-luvulla tähän asiaan liittyen oli erilaisia näkemyksiä. Ja keskeinen kysymys on se, onko hyvinvointivaltio endogeeninen tekijä, joka muuttaa ihmisten käyttäytymistä, vähentää ihmisten motivaatiota, esimerkiksi työllistyä ja niin poispäin. No, tämäkin kysymys jakaa väestöä hyvin voimakkaasti. Tässä on katsottu tiedot 2011 ja 2014. Samat tiedot on olemassa eduskuntavaalien alta kaikilta Yle vaalikoneeseen vastanneilta. Ne laittoi sen kysymyksen sinne, kun mä pyysin sen laittamaan. Ja sitten ihan tältä vuodeltakin on uusi tieto. Ja edelleen koko ajanjakson lävitse me havaitsemme, että tilanne on tämä. Eli poliittisessa oikeassa reunassa laajalti suuri enemmistö on sitä mieltä, että hyvinvointivaltio on laiskistava, ja poliittisen kentän toisessa ääripäässä tilanne on päinvastainen. Ja kuten tästä näkyy, niin kun tässä on 2 vuotta laitettu rinnakkain, tämä asenne ei ole kiinni siitä, kuka puolue on hallituksessa, vaan se on sellainen perusasenne, joka vaikuttaa siihen, miten yhteiskuntaa tulkitaan. Samaten jos katsotaan sosiaaliturvan tällaisia negatiiviseksi katsottuja piirteitä, eli tässä kun lukee sosiaaliturva kuormittaa taloutta, niin siinä on ylemmäärin todellisuudessa, tai sosiaaliturva laiskistaa, se on vähän monimutkaisemmin kysytty, ja sitten katsotaan, miten aktiivimallin kannatukseen tämä kytkeytyy. Me havaitaan, että ne, jotka näkevät sosiaaliturvan raskaana ja kuormittavana tekijänä, kannattavat voimakkaasti aktiivimallia, ja vastaavasti, jos ne olettavat, että sosiaaliturva laiskistaa, niin tämmöinen samanlainen ajattelu on voimakas. Eli näiden kahden asian välillä on vahva yhteys, ja se on nimenomaan arvopohjainen asia. Ja siksi on hyvinkin tärkeää, että tehdään tällaisia Liisan vetämiä toimihankkeita, jossa hyvinkin eri tavalla ajattelevat ihmiset muodostavat yhteistä näkemystä, koska samanmielisille saarnaaminen ei johda mihinkään muuhun kuin mielipiteiden polarisaatioon tämän tyyppisissä kysymyksissä. No sitten tästä eriarvoisuustyöryhmästä. Siis virallinen totuus tulee varmasti ulos Juha Sipilän muistelmissa ja me jäämme odottamaan siihen asti. Mutta joka tapauksessa niin se kuvio oli kaikessa lyhyessään tämä, eli että hallitusohjelmaa tehtäessä he ajattelivat, että tämä kasvu, työllisyys ja julkisen talouden vakaus on priorisoitava ja kilpailukyky on avaintermi, mutta heillä oli jo silloin näky, että jälkipuoliskolla voidaan palata eriarvoisuuteen liittyviin kysymyksiin, jos julkinen talous ja taloudellinen tilanne muuttuu myönteiseen suuntaan. No, tämä myönteinen kehitys tuli, mutta se ei ollut niin vahva kuin oli oletettu. Ja se suurempi tekijä itse asiassa, mikä johti siihen, että eriarvoisuustyöryhmä perustettiin, oli niin sanottu tunneliefekti. Eli se, että kun katsomme esimerkiksi suomalaisten kulutusodotuksia, niin keskiluokallahan ne alkaa olla kautta historian parhaimmat. Eli he kokevat, että he voivat yhä paremmin ja heidän tulevaisuudessa ole myönteinen. Mutta samanlaista myönteistä kehitystä ei ole työelämän ulkopuolella olevissa ryhmissä, joten syntyy voimakas ero siihen, että toisten tilanne koko ajan paranee ja toisilla ei vastaavaa tilannetta ole. Ja vaikka se ei jo tarkoita, että yhteiskunnassa köyhdyttäisiin, niin se kertoo siitä, että jännitteet, poliittiset jännitteet erityisesti kasvavat ja niitä poliittisia jännitteitä täytyy jollain tavalla purkaa. Ja tällä kertaa se nakki tästä purkamisesta kaatui eriarvoisuustyöryhmän niskoille. No, tässä on sitten kuvattu sitä lähtötilannetta. Tammikuussa eräs taiteilija teki tämmöisen ihan vartenotettavan piirroksen, jossa hän totesi ensin, että mitä järkeä on ensin leikata ihmisiltä pää pois ja sen jälkeen perustaa työryhmä laittamaan päätä takaisin paikallensa. Eli tämä tilanne oli selkeästi hiukan haastava. Yhtäältä oli leikattu. Miksi sitten eriarvoisuustyöryhmä? Toisaalta se eriarvoisuustyöryhmän kokoaikainen lähtökohta oli se,
että oli tarvetta tehdä rakenteellisia uudistuksia. Maailman alusta alkaen eri tahot ovat kertoneet, että tähän ja tuohon ja muutamaan muuhun paikkaan jotakin hiukan lisää, ja lopputulema on ollut hyvin sirpaleinen järjestelmä. Niinpä niin yhteisymmärryksessä meidän johtoryhmämme, joka muodostui pääministeristä, niin kanssa lähdettiin siitä, että haluamme painaa tämän nollatasolle, kuitenkin tietoisena siitä, että keväällä 2019 jonkinmoista jakovaraa kohdennetaan tämän tyyppisiin kysymyksiin. Eli siinä oli pyrkimys tuottaa rakenteellisten uudistusten kautta muutosta, mutta ymmärrettiin alusta alkaen, että poliittisista syistä on syksyllä tai keväällä 2018 jotakin muutakin tehtävä. Ja se lähtökohta, en pysty tässä sitä kovin yksinkertaisesti sanomaan, mutta Liisa jo olennaisimmat sanoikin, Liisahan oli meidän hyvin tehokas sihteerimme tässä työryhmässä, oli se, että me haluamme, että kaikki suomalaiset pääsevät mukaan siihen myönteiseen elintason, elämänlaadun ja elämäntapojen muutokseen, joka Suomessa on ollut tavanomaista viimeisten 50 vuoden ajan, ja että me pääsemme tai voimme laajentaa sitä pohjaa, joka yhteiskunnassa tähän pääsee mukaan, ja katsoa, mitkä ovat ne tekijät, jotka estävät tämän tyyppistä myönteistä kehitystä. Samaten työryhmän jäseniksi valittiin henkilöitä, joilla oli ymmärrystä politiikan agendasta, eli että mitä asioita on mahdollista ylipäätänsä lähteä käsittelemään. Toisaalta ymmärrystä siitä, että mikä on hallinnon mahdollisuudet tehdä asioita, mitkä ovat poliittisten erilaisten koalitiomahdollisuuksia. Ja sitten hyvin tärkeä asia koko ajan oli se, että täytyy tehdä toimeenpanokelpoisia uudistusehdotuksia. Eli meidän täytyy koko ajan miettiä, miten se uudistus sijoitetaan meidän järjestelmäämme. Ja suuri haaste yhteiskuntapoliittisen keskustelussa on se, että tutkijoilla on haasteita ymmärtää sen, mikä on mahdollista poliittisesti, hallinnollisesti ja mikä on toimeenpanokelpoista. Ja näiden ymmärtäminen suhteessa poliittiseen agendaan on vielä jonkin verran vajaata. Tästä työryhmästähän todettiin ihan alusta, että pelkällä johtajan titillä varustettu tuntee varmasti itsensä niin kuin underdogiksi tässä porukassa. Meillähän oli muun muassa THL:stä hyvin merkittävät edustajat, jotka istuvat täällä paikalla, ja sitten Timo Stoll oli meidän erityisasiantuntijamme, meillä oli pääjohtajia, ylijohtajia ja muita, mutta me halusimme ryhmän, joka ymmärtää politiikkaa, ymmärtää hallintoa, ymmärtää poliittisten koalitioiden ja poliittisten tahtotilojen merkitystä ja tietää, mikä on toimeenpanokelpoista suomalaisessa yhteiskunnassa. No, se tehtäväksianto oli kohtuullisen selkeä. Meillä oli kolme tapaa toimia. Olennaista oli se, että meillä oli yhdentekevää, minkä hallinnon alan asiasta on kysymys. Eli meillä ei ollut rajattu ulos mitään hallinnon alaa. Samaten meillä oli pyrkimystä ihan avoimesti katsoa, mikä on mahdollista tehdä resurssisiirtoina. Esimerkiksi me olemme siellä ehdottaneet de facto, että eläkkeensaajan asumistukeen varattuja varoja voitaisiin käyttää varhaiskasvatukseen, eli mennään sektorirajojen ylitse. Samaten me kartoitimme, mitä uusia keinoja on käytettävissä, mitä uusia ohjauskeinoja on käytettävissä ja niin edelleen. Ainahan on suuri riski, että tämmöinen työryhmä lähtee sitten väärille teille eikä ymmärrä sitä, mikä on hyvää, mutta meille sitten nimettiin myös ryhmäystäviä. Ja siellä oli valtiovarainministeriöstä, työmarkkinaosapuolista, kuntaliitosta, sosiaali- ja terveysministeriöstä, siis entinen kansliapäällikkö ja oikeuskansleri. Ja he auttoivat meitä ymmärtämään, että missä kohti me teemme virheitä. Ja samaten he kannustivat meitä etenemään joihinkin suuntiin. Sen lisäksi meillä oli alusta alkaen perustuslain mukaisuustarkistus. Ja siitä vastasi professori Pentti Arajärvi, että nämä tämmöiset EU-oikeudelliset, kansalliset oikeuteen ja sosiaaliturvan perinteeseen liittyvät kysymykset tulisivat asianmukaisella tavalla selvitetyksi. No, se raportti sitten julkaistiin tuossa maaliskuussa, kun se nyt oli joskus tässä alkuvuodesta kuitenkin. Ja se perusidea oli kohtuullisen selkeä, eli oli tiettyjä toimenpiteitä, joilla vähennetään sosiaaliturvan piirissä olevien ihmisten määrää. Ennen kaikkea me tarvitsimme parempaa ohjausta eriarvoisuuteen liittyvissä kysymyksissä. Me tarvitsimme parempaa kansalaistaitojen hallintaa. Me tarvitsimme asuntojen tarjonnan lisäämistä ja varhaiskasvatuksen uudistamista. Sitten palauttavissa toimenpiteissä erityistä huomiota kiinnitettiin sosiaaliturvan perusturvan kokonaisuudistukseen, joka muodostui
sillä ajatuksella, että nämä perusturvaetuudet laitetaan lähemmäksi toisiaan, kunnes ne voidaan harmonisoida ja näin sitä vähennetään kannustin- ja byrokratialoukkuja. Sitten sinne tuli toimeentulotuen, sosiaalitoimen välisiä rajapintakysymyksiä, ylivelkaantumista, maahanmuuttoa, erilaisia palvelujärjestelmään ja omaishoitoon liittyviä kysymyksiä. Ylipäätään pyrittiin katsomaan, missä siellä on sellaisia järjestelmiä, jotka eivät ole järkeviä. Sitten siellä oli tehostavia toimenpiteitä, niistä tärkeimmät liittyvät sosiaalialan työhön, kansalaisjärjestöjen toimintaan ja tutkimusjärjestelmän uudistamiseen. Ja sitten siinä oli pelastavat toimenpiteet, joista tärkeimmät liittyivät asumiseen, kuntouttavan työtoimintaan ja sitten osallistaviin yhteisöihin. Siellä oli joitain muitakin. No kun sitten mietitään, että miten tämä työryhmän työ on lähtenyt tai mennyt eteenpäin, niin ehkä yksi sellainen asia, mikä on pidettävä mielessä, on se, että ensimmäinen pakettihan meni jo vuosi ennen työryhmän työn julkistamista, eli huhtikuussa 2017. Sitten toinen paketti valmisteltiin syksyllä 2017, ja sitten meillä oli marraskuussa jo yhteinen ymmärrys tietyistä asioista, ja sitten tehtiin vielä yksi paketti tähän viimeiseen riiheen tänä keväänä, ja siellähän on, jos te katsotte, niin siellä on sitten yksityiskohtaiset vastaukset. Meidän linjauksista poikettiin yhdessä kohti, ja se oli A-Kruunun tuki 60 miljoonaa euroa, joka ei ollut meidän suunnitelma, mutta ne mitä tehtiin meni pääsääntöisesti siihen suuntaan. Samaten sinne tuli lapsistrategia, vaikka me toivoimme, että tulisi laajempi eriarvoisuuden strategia, mutta tämä oli nyt tällä hetkellä poliittinen välttämättömyys. Kaiken kaikkiaan, jos katsotaan vähän kauemmin, niin tämän työryhmän työhän tähtää sitten ensi kevääseen ja sitten katsotaan niitä isompia kysymyksiä sitten systemaattisemmin hallituspohjasta riippuen. Arvoisa puheenjohtaja, minä muutaman sanan vielä 5 minuutissa kertoisin sitten, että mitä tässä niin kuin mun mielestäni on näitä tämmöisiä vähän kipeämpiä kysymyksiä sosiaaliturvassa. Minä en mene näihin, koska niihin varmasti nyt täytyy puhua tai palataan monella muullakin foorumilla. Mutta ehkä se keskeinen asia niin kuin tutkimuksen näkökulmasta on se, että meidän pitäisi löytää niitä mittareita ja hyödyntää niitä mittareita, joissa ihmisten kokemus ja sitten objektiivinen tilanne eri tavoilla mätsäytyy. Kuitenkin pitäen mielessä se, että ihmisten käyttäytymistä ohjaa enemmän kokemus kuin se objektiivinen tilanne. Unohdin sanoa, että meillä oli iso ylivelkaantumispaketti ja se meni itse asiassa kaikki yhtä kohtaa lukuun ottamatta kokonaisuutena läpi. No joka tapauksessa, niin mitä minä yritän tällä sanoa on se, että sen sijaan, että meillä kysytään asioita, jotka ovat selkeitä ihmisen kokemuksia, joissa on hyvin paljon erilaisia haasteita, tai sitten pelkästänsä tai yksinomaisesti niitä, joihinka minutkin on kasvatettu. Minä muistan hyvin selkeästi, kun aikoinaan kävin näitä tutkimuksen peruskursseja, me sanottiin, ensimmäinen ajatus oli se, että ihmisten kokemuksella ei ole merkitystä. Eli jos me haluamme jotakin tehdä, niin riittää, että me lasken, kuinka neliöitä kämpässä on ja kuinka monta, miten on tulonjako ja niin edelleen. Se, mitä ihmiset asiasta ajattelevat, sillä ei ole merkitystä. Eli pyritään enemmän lähentämään näitä toisiinsa. Ja tyypillisiä sellaisia on esimerkiksi yksinäisyys, ihmisen koettu status mitattuna statuslätterillä, resilienssin kokemus, muukalaisuus tai niukkuuden kokemus. Kaikissa näissä asioissa ihmisen oma tulkinta tilanteesta ei yksi yhteen mene objektiivisen tilanteen kanssa, mutta se ohjaa ihmisen käyttäytymistä ja hyvinvointia usein enemmän kuin se objektiivinen tilanne. Ja näissä on siis kytkentä siihen ympäristöön, jossa ihminen todellisuudessa elää. Ja ehkä tämmöinen koe mielessä, niin meillä on just uusi valmistunut data, jossa me käytettiin tämmöisen Dickensin niukkuusmittaa. Dickensin ideahan oli se, että jos tämän päivän on toteutettu, että jos tulot ovat 2000 euroa ja menot ovat 1900 euroa, elämä on auvoista, jos tulot ovat 2000 euroa, ja menot ovat 2100 euroa, elämä on helvettiä, joka kertoo sen, että ihmisen autonomia ja kyky määritellä omaa käyttäytymistä ja kokea elämänhallintaa siinä niukkuuden tilanteessa on olennainen ihmisten hyvinvointi ja terveyteen vaikuttava tekijä. Ja todellakin, jos ihmisellä on tällaista autonomiaa, niin nämä hyvinvointimittarit oli näissä erittäin korkeita, eli se efekti on hyvin vahva.
Mutta sitten me katsottiin myös vähän tarkemmin, tai minä katsoin nyt vähän varkemmin, että mitä tapahtuu, jos ihminen saa 250 euroa tuloa, tai sitten hänellä niin on talouden niukkuutta, 250 euroa menetys aiheuttaa suuria ongelmia. Että katsotaan, että siellä olisi sellainen niin kuin porukka, johonka niin kuin hyvinvoinnin kannalta niin kuin eletään niukassa tilanteessa, jonka politiikalla voi vaikuttaa, niin noin 31% siitä väestöstä, jota me tarkasteltiin, kuului tähän ryhmään. Eli että johonka voidaan niin kuin sosiaalipolitiikkaa säätämällä, perusturvaa säätämällä, voidaan heidän hyvinvointiinsa jotenkin ratkaisevasti vaikuttaa. Ja samaten täällä toisessa päässä niin on kolmannes porukkaa, että on oikeastaan yhdentekevää, mitä sosiaaliturvassa tehdään, koska heidän elämässänsä se niukkuus ei ole enää millään tavalla vaikuttava tekijä. Mutta siis tämän tyyppiset kysymykset, jos mä nyt joskus vielä pääsen tutkimusta tekemään, niin mua kiinnostaisi vähän systemaattisemmin tehdä. Kiitoksia. Ai niin, jos mä tässä nyt vielä tämän lopussa sanon tämän niin kuin viestinkin. Siis moni ihminen on menossa nyt vaaleihin sillä ajatuksella, että nyt kun talous kasvaa, niin meillä on nyt liikkumavaraa. Pyyntöjä on sisällä yli 4 miljardilla ja jakovara on negatiivinen 2 miljardin verran. Seuraava hallitus menee negatiivisella otteella sisään. Se ei ole ekspansiivinen, koska sinne tulee myös se tulo, niin kuin demografinen muutos eteen. Samaten mikä siellä on, niin siellä on paitsi niin kuin tutkimusmiljardi, niin siellä on koulutusmiljardi, maatalousmiljardi, siellä on hävittäjät ja sitten siellä on taistelulaivat. Ja sitten siellä on kaikkea muuta. Nyt tulee niin kuin Brexitin seurauksena maatalouspoliittinen menolisäys. Ja se taistelu siitä jakovarasta on tosi tiukka. Eli jos me lähdetään sosiaaliturvaa seuraavalla kaudella katsomaan, niin kyllähän se talouden pohja uudistetaan. Mutta olennaista on se, että kun me tehdään tämä rakenteellinen puolen priorisointi täällä sosiaali- ja terveyspolitiikassa, ja niin olisi kohtuullista, että se olisi nimenomaan rakenteellinen uudistaminen, ja se olisi eriarvoisuutta vähentävällä tavalla tehty. Kiitos. No niin, ennen kuin annan kysymyksille tilaa, niin yksi semmoinen käytännön asia, tai kaksi oikeastaan. Eli esitykset tulee myöhemmin slideshareen, eli näihin yksityiskohtiin voi sitten tarkemmin perehtyä vielä seminaarin jälkeen. Ja toinen asia, että sieltä etäyhteyksien päästä, niin hashtag eriarvo, hashtag toimi, niin sitten saa kysymykset tänne perille. Mutta mulla ainakin itselläni on yksi kysymys kielen päällä, mutta mä ajattelin, että se on kohteliasta nyt kysyä yleisöltä ensin, josko siellä... Voitaisiin se olla lämppäri tänne. Mahdollisesti löytyisi. Oliko tämä niin kuin teidän mielestä näin tyhjentävä? No, siinä tapauksessa. Mua ihan kauheasti kiinnostaa, kun sä puhut tästä, että me yhteiskuntatieteilijät, usein sosiaalipoliitikot, emme tee toimeenpanokelpoisia ehdotuksia poliittiselle päätöksenteolle. Ja jos mä nyt katson tätä eriarvotyöryhmän toimeksiantoa ja sitä toimintaa, ja sitten... Sieltähän verotus oli nähdäkseni rajattu ulkopuolelle kokonaan, eikö näin? Niin, ja sitten tavallaan lähdetään perusturvan sisäisiä siirtoja miettimään. Niin onko tämä nyt sitä tavallaan sitä toimeenpanokelpoisuutta? Joo, siis tämä on toimeenpanokelpoisuutta. Siis, me saatiin suuri määrä erilaisia ehdotuksia myös tutkijoilta eri yhteyksissä. Ja ne oli pääsääntöisesti lähes poikkeuksetta ekspansiivisia. Ja ne kaikki päätyivät suurin piirtein ajatukseen, että tämä asia pitää lisätutkia ja rahoitus voisi tulla meille. Eli siis sellainen ajatus, että meidän, ja sitten jos sitä piti rahoittaa jollakin, niin yleensä ilmoitettiin, että yritystuet olisi ihan hyvä kohde. Eli se ajatus, että meidän sektorin sisällä tapahtuvilla siirroilla voisi toimintaa tehostaa, niin se ei tullut näissä linjauksissa esiin. Samaten kansalaisjärjestöjen ja ministeriössä kanssa keskusteluissa ne olivat poikkeuksetta niin kuin menolisäykseen perustuvia. Ja totta kai oli ymmärrys siitä, että meillä on jakovara hallituksella käytössä ja se tulee kohdentumaan myös sosiaaliturvaan. Siitähän ei ollut epäselvyyttä varmaan kenelläkään, joka politiikkaa seuraa. Mutta sellaisia niin kuin ratkaisuja ei tullut, jos joku sanoisi, että meillä esimerkiksi tällä sektorilla, tässä mun omalla sektorilla, niin tämä puoli on yliresurssoitu ja tälle puolelle pitäisi saada lisää ja tältä puolelta me voitaisiin vähentää ja siirtää sitä tälle puolelle. Ja sellainen itse asiassa, niin joku sanoi, että hän on ollut 30 vuotta ministeriössä, hän ei ole koskaan kuullut tällaista vaadittavan.
Eli se ajatus on aina perustunut siihen, että pyritään saamaan lisää. Ja se painopisteen siirtymä tapahtuu sillä, että jollekin sektorille ei siirretä, vaan toiselle sektorille tulee kasvua. Mikä tulee sitten tähän toimeenpanokelpoisuuteen, niin Tomi Ståhl on täällä näin muun muassa paikalla. Ja hän on siis, oli meillä erityisasiantuntijana, ja silloin sektoritutkimuslaitokset ja Kela ja sitten muut Tomin käyttämät ryhmät hyvin pitkälle miettivät esimerkiksi sosiaaliturvauudistuksen niin kuin eri vaihtoehtoja, ja se oli toimeenpanokelpoista työtä, ja teidänkin talosta oli kyllä siinä porukassa väkeä mukana. Sen lisäksi niin meillä kyllä tehtiin niitä erilaisia niin kuin vaihtoehtoispohdintoja niissä kehyksissä ja aikataulussa, mitä meillä on. Sellainen käytännön hyvin loppuvaiheen pila oli se, että perusoikeusjuristimme laittoi sunnuntai ja maanantai välisenä yönä, niin oliko sen 12 sivua, korjausehdotuksia perustuslain näkökulmasta. Muuten ihan hyvä ajatus, mutta raportti piti toimittaa Sipilän luettavaksi kello 10 tiistaina, jolloin se sitten, meillä oli hiukan kuormitettu semmoinen muutaman tunnin jakso siinä, ennen kuin me saatiin nämä perustuslailliset kysymykset ratkaistua. Mulla saattaisi olla tuosta toimeenpanokelpoisuudesta vähän pari kysymystä lisää, mutta täällä on yleisössä kaksi kysymystä, ja me ehditään näihin kyllä palaa myöhemmin. Mä kokeilen samalla tätä. Tutkimusta, kun mainitsit sitä tutkimusrahoituksestakin, niin siellä oli mielenkiintoinen ehdotus eriarvoisuuden ja eriarvoisuuspolitiikan hallituskausittaisesta arvioinnista. Voitko vähän avata näitä? Joo, eli sen valmistelusta vastasi itse asiassa teidän pääjohtajanne Eskola, että te voisitte ehkä keskenännekin jutella. No mikä sun näkemys on? Mutta joka tapauksessa niin se liittyi kysymykseen, jossa niin haettiin vahvempaa ohjausta. Ja joka läpäisisi koko valtioneuvoston. Et meillähän on tämä perusturvan arviointi, joka tehdään hallituskauden alussa, mutta kun poliittista realismia nyt tulevaisuudessa on se, että me tarvitsemme hallituskauden puolen välin tienoille arvioinnin, joka on laajempi kuin yhdellä sektorilla tehtävä, koska hallitukset tulevat maailman tappiin asti menemään jatkossa työllisyys ja julkinen talous kärjellä, alkukauden ja sitten ne korjaavat toimenpiteitänsä loppukaudesta. Niin se pitää sitten olla siinä, sillä kohdalla, ja sen lisäksi sen tulisi olla niin, valtioneuvoston yhteinen, eikä STM:n eikä yhden perusturvan kokoinen asia, vaan koulutusta, liikennettä ja niin edelleen laajapohjaisemmin katsottuna ja tähdäten hallituskauden puoliväliriiheen. Sen lisäksi siellä oli tämä tutkimuspuoli, jonka Juhani oivaltavasti siisti sellaiseen muotoon, että se ei ahdista ketään tutkijaa. Mutta siinä se keskeinen idea oli, teillä on erittäin hyvä edunvalvoja pääjohtaja. Mutta siis se keskeinen ajatus on se, että meillä on sosiaali-, terveys- ja taloustutkimusta, jotka ovat hiukan eri seuraista ja eri puolella, ja ne eivät rytmity poliittisen syklin kanssa. Ja tässä yhteydessä erityistä huomiota oltiin kiinnitetty siihen, että nämä kokeilut, joita hallitus tekee, ovat sen luonteisia, että niiden suunnittelussa saattaisi joissakin kohdin olla protokollan kehittämisen paikka, jotta niiden vaikuttavuutta voitaisiin systemaattisesti arvioida. Ja niinpä tämä strateginen ohjaus, tutkimusjärjestelmä ja tämä kokeiluprotokolla muodostivat yhden kokonaisuuden. No niin, sitten esitteletkö itsesi? Kaikki eivät sinua välttämättä tunne. Hei, Olli Kärkkäinen, ekonomisti. Mä palaisin tähän viimeiseen slaidiin ja viimeiseen kohtaan, jossa puhuit siitä jakovarasta, sosiaaliturvan uudistamista, ennemminkin negatiivista jakovarasta. Ja pyytäisin niin kuin vähän sua pohtia sitä, että missä määrin uskot, että meidän poliitikot ja puolueet tiedostaa tämän ongelman valmistuessaan vaaleihin. Meillä ehtii tulla myös uusi väestöennuste marraskuussa, jossa todennäköisesti esimerkiksi huoltosuhteen ennusteet ei nyt mene ainakaan positiivisempaa suuntaa, että nyt eri puolueet julkaisee pikkuhiljaa omia sosiaaliturvamalleja, mitä itse on katsonut niitä, niin ei ne ainakaan lähtökohtaisesti kukaan ole siellä sosiaaliturvasta säästämässä, pikemminkin päinvastoin. Että kun me nähdään pikkuhiljaa esimerkiksi vaaliohjelmia sosiaaliturvan suhteen, niin uskotko, että siellä näkyy tämä negatiivinen jakovara vai onko riskinä, että vaikka tästä paljon asiantuntijat puhuu, niin poliittinen realismi on kuitenkin, että siellä tehdään ennemminkin päätöksiä toiseen suuntaan. Matias.
Mä kysyn tässä kohtaa, että oliko vielä muita puheenvuoropyyntöjä. Täällä on Tuira Santamäki-Vuori mutta, ja Helena. Ja, onko sitten vielä muita? Koska... Matias voi osaltaan vastata tuohon. No. No niin, ole hyvä vastaan. No, siis lyhyesti sanottuna, niin tämä eriarvoisuustyöryhmän työn pohjana tullut malli, joka sinne rakennettiin, ja siihen nyt tulleet jo nämä tasoitukset, jotka tarkoittaa sitä, että nämä alimmat etuudet nostetaan sinne niin vähän ylemmälle tasolle niin, että siihen muodostuu se palkki, niin poliittista realismia on se, että sen varassa lähdetään sitten rakentamaan seuraavaa perusturvamallia. Ja sitten poliitikot suuressa viisaudessa nostavat tai laskevat jotakin. Mikä siinä on sitten se olennainen asia on se, että se palkin nostaminen on samanlainen ongelma kuin takueläkkeen nostaminen tai sitten lapsilisän nostaminen, että se on tosi kallista. Ja sitten, koska näin on, niin saattaa olla, että se kelpaa kaikille puolueille osittain sen takia, että osa porukasta haluaa antaa kaikille hiukan enemmän lisää, ja osa porukasta on ehdottomasti sitä mieltä, että kenellekään ei voi antaa lisää, koska sitä palkkia ei voi nostaa. Mutta sitten kansa päättää vaaleissa, miten tämän asian kanssa tulee tapahtumaan. Ymmärtääkö puolueet sen negatiivisen tilanteen, tai siis sen jakovaran tilanteen ja sitten nämä paineet, niin eihän puolueet koskaan vaalien alla ymmärrä sitä, mutta sitten kun, jos perinnetavat menee, niin uusi Markus Sovala, kun Markus ei ole enää töissä, niin tuottaa tuossa helmikuussa tai maaliskuussa 2019 valtiovarainministeriön ennusteen, ja sen jälkeen keskustelu kiertyy sen ympärille, ja se sitten muodostaa sen politiikan perusta. Joo, Tuire Santamäki-Vuori, ihan pari sanaa tästä eriarvoryhmästä, että vaikka itsekin olen sitä mieltä, että eriarvoisuuden vähentäminen vaatii myös rahaa, niin on ollut kyllä osoittanut ymmärrystä sitä lähtökohtaa kohtaa, joka eriarvoisuustyöryhmässä oli, että sitä koitetaan tehdä kustannusneutraalisti, koska ajattelen niin, että jos tämmöistä rajoitetta ei olisi ollut, niin silloin ryhmänkin keskinäiset ehdotukset ovat kaikki lähteneet siitä, että mitä etuuksia nostetaan, ja silloin olisi jäänyt ikään kuin problematisoimatta ne rakenteelliset epäkohdat siellä. Mutta oikeastaan se mun itse kysymykseni koskee nyt sitten tätä toimihanketta, ja tavallaan tätä, että toteat, että 2020-luvun alussa niin hyvinvointivaltio vakauttaa taloudellisen pohjansa, ja siihen tietysti liittyy myöskin tämä kysymys verotuksesta ja verorakenteesta. Ja sitten kun sinun oma kysymyksen asettelusi tai tehtäväsi tässä toimihankkeessa ymmärtääkseen liittyy justiin näihin kysymyksiin, että olemmeko samassa veneessä, kysymykseen sosiaalisesta etäisyydestä. Ja kuvittelisin, että silloin tulee keskeiseksi myöskin nämä suhteelliset erot ja mitä tapahtuu sille ylimmälle prosentille väestöstä verrattuna sitten heikommassa asemassa oleviin, että mitenkä tämä verotuskysymykset näyttäytyy tavallaan nyt tässä seuraavassa hankkeessa. Tämä oli mun kysymykseni. Mä olen tätä aktiivisesti miettinyt, mutta koska mä en ole vielä Liisan ja tämän ryhmän kanssa systemaattisesti keskustellut, niin mä täytyy vastata, että minä itse olen sitä mieltä, että mä otan aika tiukan ja vahvan linjan tässä samassa veneessä pitämisen puolesta. Mutta pitää nyt katsoa, miten se verotus siihen tulee ja pääomaverotus ja nämä Uber ja muut kysymykset. Sitten mä suoraan sanottuna tiedän heinäkuun kolmannella viikolla, kun minä istun tämän kanssa Ilomantsissa mökillä ja rupean miettimään, että mitä kaikkea tähän tulee. Sitten siellä oli vielä yksi kysymys. Joo, Helena Blomberg Helsingin yliopistosta. Mä miettisin tätä kysymystä tästä legitimiteettistä. Nämä tulokset, mitä sä näytit, ja nehän tukee paljon muitakin tutkimuksia, niin näyttää, että mitä tulee niin tiettyihin aspekteihin, niin puolet kansalaisista uskoo keppiin ja toinen puoli niin porkkanaan. Kun toi asennetutkimus näyttää siltä, että ihmiset oikeastaan ei hevillä niin muuta mielipiteitään. Mulla on kollega Ben Baumberg, joka on Englannista, Oxfordista, ja hän on tutkinut tätä aika paljon, että sai ihmiset sit mitä tietoa tahansa, niin aika harvoin niin muuttaa mielipiteitään, ja sen niin kuin myös liittyy
koulutustasoon, että niillä, joilla on vähän korkeampi koulutus, muuttaa ehkä jonkun verran, mutta sitten mitä matalampi koulutustaso on, niin niistä mielipiteistä pidetään kiinni. Ja mä ajattelin vaan, tähän on aika haastavaa, että jos haluaa niin kehittää tämmöinen malli, jolla on korkea legitimiteetti, niin just kun nämä aktiivimallit ja muut on sellaisia, jotka niin kuin jakaa kansalaisten niin arvopohjan, että miten te on niin kuin miettinyt näitä aspekteja? Joo, siis toimihankkeeseen liittyvät kysymykset kai kuuluu Liisan vastattavaksi, joten Liisa vastaa. Mutta ehkä sillä aikaa, kun Liisa miettii vastausta ja katsoo sen hyväksi, Tuiren, joka oli siis toki myös työryhmän jäsen, niin mä olen kanssa Tuiren kanssa samaa mieltä, että silloin kun sitä työryhmää asetettiin ja minä pyysin ja sain sen neutraalisuusperiaatteen, niin minä halusin sen nimenomaan sen takia, että siitä tulee se paine, joka pakottaa meidät tekemään joitakin tämän tyyppisiä rakenteellisia ratkaisuja. No niin, ja täällä on... Saanko mä vielä siihen toinen sanoa, että sitähän meillä keskeisin niin kuin disappointment-kohta oli se, että meillä ei ollut kykyä ottaa alkoholipäihde tämän tyyppisiin kansanterveyskysymyksiin kantaa. Ja tilanne oli se, että valtioneuvostossa oli sillä hetkellä niin paljon päätöksentekoaiheista liikkeelle, että siinä ei ollut sopivaa hetkeä. Ja aina kun minä tuon Juhanin näin, niin tämä minua hetkittäin harmittaa. Joo, me jätetään tämä Liisalle esitetty kysymys nyt tuonne kahvitauolle. Mä annan ihan lyhyen kysymyksen kommentin ja todella lyhyt napakka vastaus. Joo, tämä loppuu kysymykseen. Mä olen siis Matias Mäkynen ja olen ollut sosiaalidemokraattien sosiaaliturva mallia miettimässä ja sanoisin, että kyllä puolueet varmaan niin kuin tietoisia on siitä, että mikä se VM-arvio jakovarasta on, nimenomaan VM-arvio, mutta sote-uudistus on näyttänyt, että ei tällaisia isoja uudistuksia yhdessä kaudessa varmaan enää yritetä niin kuin änkeen läpi ja vaikka tämmöisiä malleja niin kuin esitelläänkin, niin aikajänne on varmasti isompi ja pidempi, mutta henkilökohtaisesti mä niin kuin miettisin ja kysyisin, että onko sosiaalipolitiikalla enää semmoista investointiluonnetta? Erittäin hyvä kysymys. Ja sitten Juha, vastaatko sillä tuolla napakasti? Joo. Siis sosiaaliturvan perustehtävä on parantaa yhteiskunnan sopeutumistehokkuutta ja vähentää sopeutumiskustannuksia ja parhaiten tehdään investointeja järkevällä tavalla tekemällä. No niin, oliko se siinä? Oli se siinä. Et sä antanut mun enempää vastaan. No. Sitten meillä on seuraavaksi, päästään Pasin puheenvuoroon. Pasi puhuu tästä arvopohjasta. Minusta oli ihan musiikkia korville, kun Olli Kärkkänen tuossa sanoi, että sitten tulee niin kuin vaalikeskusteluihin sosiaaliturvan uudistaminen teemana, niin tätä tietenkin sosiaalipolitiikkona on kauan odottanut ja ehkä sitten ennen kaikkea sitä, että päästäisiin nimenomaan siitä arvoista keskustelemaan. Ole hyvä.